Simon taikakoulu, osa 14, alkaa nyt. Ja tehdään siis lisää, opetellaan spinneritaikoja. Jee! Spinneritaika. Hei, katso tätä. Pannaan spinneri pyörimään ja Iipe tapahtuu. Leijuva spinneri. Tämän tempun sinä opit. Ja sitten myöskin muita, totta kai muitakin temppuja. Hei, esimerkiksi tämä. Muina miehinä otat spinnerin käteen, sanot, että tarvit taskusta vähän taikapulveria. Ripottelet sitä spinnerin päälle ja spinneri laitetaan käteen ja pieni puhallus. Ja se on kadonnut. Ihmeellinen spinneritemppu, jonka sinä nyt opit. Jos haluaa tehdä vähän vaikeammalla tavalla, spinnerin voi vielä taikoa takaisin tai sitten vaan heittää sen takaisin tuonne taskuun. Mutta nämä temput Simo opettaa sinulle nyt. Ja se aloitetaan leijuvalla spinnerillä. Leijuva spinneri. Sä tarvit siihen kaksipuoleista teippiä. Tai sitten tietenkin tämmöistä myöskin heftmassaa. Sinitarralla voi yrittää, mutta tää kaksipuolinen teippi on sitä hyvä, kun sitä ei juurikaan edes näy, kun sitä on laitettu tuohon keskelle. Ja sitten sinä vaan painat sormesi siihen, pistät spinnerin pyörimään ja nostat keskisormea. Ja tässä on just hyvä vähän näin raottaa näitä käsiä näin ja takaisin kiinni. Elikkä helppo temppu on leijuva spinneri. Sulla on kaksipuolinen teippi siinä. Ja vähän samoilla ideoilla mennään seuraavassakin. Nimittäin siinä spinnerin kadotuksessa. Se näyttää tosi hyvältä ja harjoittele temppu hyvin. Ja siinä tarvitaan vähän taito-otteita. Ja tietenkin gimikki. Jos katsoit edellisen videon numero 13, niin siinä kerrottiin mikä on gimikki. Eli se on englannin kieltä ja kun ei sitä löytynyt sanakirjasta, niin minä keksin sille sitten, että se on kikkavekotin. Eli spinnerin lisäksi sinä tarvit kikkavekottimen. Se on tässä. Se näyttää, että minulla olisi toinen spinneri kädessä, mutta ei. Siinä olekaan kuin tämmönen pieni muovista tehty läpykkä. Ketsuppipurkista. Voi vaikka leikata palasen pois. Ja laitat kolikon siihen päälle. Ja piirrät sitten tussilla ympyrän. Niin saat tuommoisen ympyrän. Ja sitten varovasti saksilla ja tarkasti saksilla leikkaat siitä ympyrän pois. Ja sitten vaan mustaa teippiä, erkkaria. Mahdollisimman samalla tavalla siihen pikkuinen raha, vaikka 5 sentin raha ja leikkaat sitten mustan ympyrän ja laitat se siihen keskelle. Niin tästä tulee tämmönen pikkuinen kikkavekotin. Ja sinne myös voi laittaa sen kaksipuolisen teipin tai niin kuin minä olen laittanut tätä, tässä tapauksessa heftmassa toimii ihan yhtä hyvin. Mutta et sä tietenkään näyttää sitä silloin näin päin. Nimittäin nyt se vaikka sä voit näinkin taikoa se. Elikkä niin se pysyy nyt tuossa peukussa tai missä sitä haluaa pitääkin. Niin se on, tämä tehdään näin. Elikkä sulla on spinneri taskussa. Sä voit sitä leijuttaa vaikka tässä vaikka välillä taskuun tai muuta. Mutta se on hyvä, että se otetaan taskusta, koska se laitetaan sinne myös takas. Elikkä tämä on sulla kikkavekotin piilossa täällä kädessä. Ja sä otat spinnerin. Ja tämä on se tärkeä liike, kun sä vaihdat kättä ja otat sen spinnerin tänne, niin tämä onkin se kikkavekotin ja spinneri jää tänne. Siinä koko salaisuus. Elikkä sun pitää opetella tämmönen liike, että jos sulla on pienet kädet, niin se on silloin tietenkin vähän hankalampi vielä, että sä saat sen sujuvan näköiseksi ja sä laitat käden taskuun ottaaksesi sieltä taikapulveria. Oikeestihan sä jätät sen oikean spinnerin sinne, sulla on täällä se kikkavekotin. Ja sitten, kun sä oot laittanut taikapölyä, sä laitat sen tähän käteen, mutta oikeesti sä laitatkin sen tänne yli, tänne käden taakse. Ja sitten, kun sä puhallat, se näyttää, että se on kadonnut. Tosi hyvältä näyttää. Se on täällä. Okei, sä voit lopettaa se siihen. Nyt panna vaan käden alas ja sitten laittaa sen pois. Tai sitten tajut sen takaisin ja laitat taas kädet tällainen. Ja nappaat sen täältä takas. Ja sanot, sinä tajut sen takaisin. Ja heilutat vähän sitä. Ja sitten kun se laitat sen tuonne, heität sen tuonne taskuun, sä voit vähän niinku painaa enempi ehkä tuolla alempana siinä taskun kohdalla. Niin vedät vaan tuosta peukalolla
sä voit jättää vaikka jos saat näin paljon vedettyä taaksepäin ja vähän aukasta sormiakin. Se näyttää, että se menee taskuun ja sitten otat se oikean spinnerin sieltä taskusta. Hei, jos pidit tempuista, hei sä voit, tietenkin onko ne tuolla puolella. Siellä on lisää temppuja, opetetaan ja näytetään videoita. Ja tuosta vesileimasta voi tilata tämän itselle kotiin tämän taikaohjelman ja opetusohjelman. Eikä se maksa mitään, se on täysin ilmaista. Ja jaa kavereille kanssa, sillä taikuus kuuluu kaikille. Niin, taikuus ei ole pelkkää höpötystä ja huijaamista ja ihmisten juksaamista, vaan ilon ja riemun tuottamista kaikille. Ja sinä voit tehdä sitä taikatemppujen avulla. Heipparallaa, moi moi!